Pieni koiranpentukin on puettu, on niin kylmä. Minullakin on hieno susipaita. Hehe. Tämä on tosi hieno. Olen hyvin onnellinen tästä paidasta. Joo, mennäänpäs käymään kahvilla. Artsi soitti tuolta, että tuonko kahvilla. Se on johtajakin. Eikä aina kahvilla, Jouko. Mulla on Ailan kanssa oltu sängyssä, kun mulla on ihan kauhean päänsärky. Migreeni iski. Kunnon migreeni. Vaihtelun vuoksi. Mutta oli vähän semmonen kovempi migreeni, niin ei auttanut tuo lääke. Siinäpä meni sitten päivä pimmessä. Jospa se tästä taas. Niin näköjään lehelluvuus on täällä. Tuo touko tähän aikaa on tiennyt, niin taas alehti. Oho, katooppa miten hieno lehti. 67 vuotta. Hei, oliko sulla täällä laturi? Mulla on loppuun virrat. On sinne laturi. Johtaja on lähtenyt. No niin, se on. Joo, minäkin lähdin kahvin. Lahtomassa mitään. Mitään kuullut. Etit siihen uutta työpaikkaa. Työpaikkaa vaatelen tässä. Tässä on tekstiilien tukku myys, os SOK:lle paikka Mikkelin konttoriin. Ja elintarvikeosasta hoitaja, Haukivuoren osuuskaappa. Anniskeluravintola emäntä, kaappa, kunta, kotipohja. Liikkeen hoitaja, Nakkila osuuskaappa. Myymälä, hoitaja, Pudasjärven osuuskaappa. Eikö on muuta? Ja myymälähoitaja osuusliike Arina. Myymälähoitajia olisi monta. Olisi Etelä-Hämeen osuusliikkeessä ja Nakkila osuuskaappa olisi toinen tuolla. Ja sitten olisi kassahoitaja Virtaan kassa kaappakunta. Jaa. Oliko nuo Marimikon vaatteita sillä tapana vai mitä ne? Näyttää jotenkin niin. Värikäs muoto. Hyvännäköinen. Leijona. On tuo sininen. Leijona vaatteita. Ai nekin on leijona, niinku sen miesten. Vitsi, miten hyvän näköisiä naisten vaatteita. Keskinäisen henkivakuutusyhtiö Pohjan varsinainen yhtiö kokouskin. Toukokuun 11. päivänä, 67. Jaa. luvulta. Joo. Joo. Niin, sitten kysymys. Mitä mukavaa olette ajatelleet tehdä niille 3000 markalla, jotka säästätte ostaessanne eliten? Joo. Mitähän mukavaa tekisi? Asuntovaunu näkyy perässä. Niin, siellä on perhe mukana. Mikä mikä tuossa niinku pyllöttää? Onko se joku ihminen vai onko se koira vai mikä se? Pallo on tuossa tällä reunalla. Alareunassa. Pallo? Ei tuo näytä pallolta. On se semmonen rantapallo. Aa, rantapallo. 100 vuotta suomalaisia viinejä. Joo. Toinen maan. Toimitusjohtaja Karla Marjanen on täyttänyt 70 vuotta. No on teille lehet sitten täällä. Pitäähän se olla. Lehet on luvussa. Kyllä on huono ilma, niin kylmä ja tuulee ihan mahdottoman kylmästi. Ai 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 ai. Onhan meillä tendiä. Pesuainetta. No niin, on. Näköjään. Ilopakkas. Ja kotikokki on. Ja niin. Nykypäivän valistunutta kuluttajaa. Käänteen tekevä myrkytön ruosteen estomaali. Suoraan kiinteän ruosteen päälle. Varmaan on. Niin. Tuossa alanurkassa on. Joo, varmaan on myrkytön, mekin usko. Niin, ei siinä ole myrkytön. Tämä voi vaikka leivänpäin levittää. Niin.
Mut en välttämättä söi sitä leipää. Ennä sen vielä. Ortodoksi kirkko. Tää purtaa tulla mulle. Onko tällä etikoita vai mikä Marttyyri se? Marttyyrikirkko. Marttyyri. No, ortodoksi kirkko. Jaha. Mitäs siellä? Värikuvia ihan. Niin. Mies alusvaatteisillakin voi olla. No näytäpä tarkemmin niitä. No siinä on kyllä edustavia miehiä alusvaatteisilla. Onpa hyvännäköisiä alusvaatteita. Entäs miehet? No, miehän nyt katsotaan alusvaatteita. On siellä naisia. Pieni hetki alusvaatteisilla. Ja naisillakin. No niin. No näyttää ihan päällysvaatteilta, nykyajan päällysvaatteilta. Nykyaikana on naisilla kuin narut takapuolessa joillakin. Hei, entäs siinä jotain vaatteita? Puuvilla. Puuvilla kesä. Jänniä. Ihania. 60-luvulla oli hyvännäköisiä vaatteita ja 70-luvulla. Ja värejä. Oli käytetty vähän eri tavalla. Höökvors ja sitten Efekton keskuslämmityskattila. Joo. Ja aidanparistot sisältävät takuutuoretta voimaa. Aidan kokonaan suomalainen. Ja Rosenthalin jääkaapissa on 4 eri kylmyyttä. Jaa. Siinä näytäpä. On mainos. Tuohan on hieno mainos. Tuo on tuommoinen värillinen tuokki. Niin. On tuolla värejä käytetty jo lehissäkin. On. Sanomalehissä. Itse asiassa on vähän semmoinen, melkein enemmän kuin nykyään, mitä sanomalehissä oli, vaikka karjalaisessa. Eihän siinä mitään värejä ollut. Niin. Sahara kiuas, testatuista paras. No niin, tää on kastor kiuas. Sannun sydän, niin se on Saara on malli ilmeisesti kastorkiukasta. No kastorhan on, eikö se vieläkin ole? Ja myyräääis. Hankkijalta olisi sanonut tuommoisen myyräääis. Meillä myyrä. Oli kotopaikalla tuommoinen joskus. Oliko? Joo. Onko tuo mitenkä tuo käsilläkö tuota? Niin, siinä on vaan sellainen varsia työnnellä. Joo, jännä. Sille sopi keppä. Jonkun pitäisi leikata nurmikko. Niin kannattaako? Kyllä se vähän ehkä kannattaisi. Sillähän on ajoleikkuri. On. Vähän se ei liikka. Joo, mutta siinäpä oli päivän uutiset. Päivän katsaus. Jaha. Pari piuhaa vielä kytkemme. Onko nää ennätä kaikkia? No näissä on katon merkinnät, mikä on tuota mihinkin menevä, niin näissä on tuota, tässä on joo. Esimerkiksi tuota, tämä F4-johto. Joo, joo. Se on tuon. Tässähän täytyy tulla joku nykyaikainen akkuvehe, sähköauto. Sähköistetty maamoottori. Niin, tämä on, se moottorin tuota, ruiskuohjaus. Ohjaa sähkö. Niin, verkosto. Sähköverkosto on rakennut ihan. Kyllä. Ootko mitään tän näkerinyt ihan eit varma? No joo, tain pientä. Joo. Mikäs tuo maalattu osa tuossa on? Tuotahan minä on ennen nähnyt. Torvi katolla 2 sisällä, ei kun hetkinen, mitä se olisi. Mitä, onko tuo joku äänitorvi? Äänitorvi. Ai on. Kyllä. Siis onko tuo siihen vanhaan äänitorven? Senkin torvi. Onko tuo siihen vanhaan? Ei nyt se nautti tuosta, kun sä sanot tuolle. Ihan virallisesti sä sanot. Tämä on se torvi. Hei, niin eihän tuo siihen vanhaan äänitorvi ole tehty? Ei. Tämä on ihan tehtontikennä systeemi. Koko tuo? Kyllä. Mistä se tuo oot sanonut? Mummo sanoi sitä varkalta noin kysyttä. No niin. Kyllä tää tuli tuosta ihan tuosta ystävältämme läheltä. Ai jaa. Nyt varmaan sitten. On tämä ollut jonkun aikaa tänään. Vaan tuossa vähän puhistelin tätä ja vähän sipistelin. Joo.
Pitäähän autossa torvi olla. No pitää, jos ei ratiintakaan. Jos ei kuskin niin... paikata löydy, niin ainakin konehuoneesta. No ainakin kuskin viereltä voi löytyä. Niin. Ainakin jos mie on kyyvissä. Niin. Joka tappaksen puskurin välistä löytyy se niin. Niinpä. En tiedä, tänne jonnekin se pitää survo. Joo. Saisko survo? Suurin survin laittu tänne jonnekin. Joo. Tuosta lähtee kova ääni, on sen näköinen. Tässä on nimittäin tuota, ihan ääni, torvi. Siinä lukee torvi. Niin, niin. No johan. Kunhan nyt saan tuon ruuskun ohjauksen kytkettyä tuohon ensin. Niin. Joo. Niin. Tää on sellainen langaton yhteys, tämä toinen pää. Niin näköjään on. On. Kellohan on jo 12:30 illalla kohta. Niinhän se pitää ollakin tähän aikaan. Kyllä. On siinä nappuloita nyt jo kiinni, kun jellaava sinne. On no, siinä näköjään. Mitäs nappuloita nää nyt on? Valo on tuo ja... Onko tuo joku käännistys vai mikä tuo? No käännistystä ei oo vielä... Ei kun mikä siinä on tommonen? Siihen kuuluu merkkivalolamppu, mutta se nyt puuttuu vielä tästä. Tuleeko se? Tota... Vilikut. Ahaa, tommoset vilikut. Joku ylimmäinen nappula liittyy tuohon äskeiseen aiheeseen. Ani niin, torvi on se. Joo, mutta ei sillä vielä ole piuhuja tuonne kiinni. Joo, onpa jännä. Joo, ja penkkikin on tekkeillään nyt. Se on tekkeillä. Hyvin niin pitkälti. Ei, sulla ei se vielä täällä on ne. Ei. Ne ompelimos. Ei vielä julkaista sitä. Ei vielä. Tää päivä meni minulle ihan pilalle, kun oli tuo päänsärky niin kova. Menihän tuo maatessakin päivä. En sanonut muuta kuin illalla vähän hilloja keitetty. Oppiin pitää tuota sitten niitä verhoiluhommia kannattaa. Ai niin nekin pitää. Tänne ne levyt sisään, että saa niin. Verhoiltua sitten. Niin pitää vähän piirustella sitten, millä lailla tehdään tuota kuvioita sinne. Ja... Niin, ja mitäkä jääpi penkissä niitä niin. Aineita, kankaita. Samoilla kuin saisi, jos riittäisivät, jos hyvä. Mutta tuota... Tuleehan niistä. Niistähän tulee. Mitä tulee? Penkeissä hienot. Tullo? Miksi sä katot tuolla tavalla? Mitä sä noin ovelasti katot? No... Nyt on jotain. Ei, se nyt mitään sen ihmeempää. Se on sitten nähtävänä, miten hienot niistä tulee. Ei, se nyt joku on nyt tässä niitä, mitä mie en tiedä. Tiedäthän se ihan yhtä paljon kuin mie. Siinä vaan näytät sitten ovelalta. Niin. Ihan näytit siltä, että nyt on jotain, mitä mie en tiedä. Mitä Johan se on tehnyt niihin mukaan muutoksia? En minä ole tehnyt mitään muutoksia. Ihan sillä suunnitelmalla mitä on, mutta tuota, ehkä joku ei tiedä sitä meidän suunnitelmaa. Niin, no ei tiedä, ei niin varmaan tiedäkään. Joo, en tiedä mitä olet tarkoittanut. Joo. Kyllä, se on. Pitää sisäpuolenkin tulla näyttämään, jos ulkopuolelta miltä näyttää, niin olla sitten vastaava myös sisältä. Pitää se olla hyvännäköinen, se on tosi. Ja tullo on nyt kyllä hyvät penkit, kun en mie niitä tee. Ei puoli, enkä osaisi tehdä ei tuolle. Ei puolitiehen jätetä tätä nyt. Niin. En osaisi mie tehdä tuota semmosia penkkejä. Joo. Hyvä on. Ja siinä on virtalukko. Vissiinkin. Niin en minä tuota lukkoa teille laittaa. Tää semmonen pinta-asennettava vielä katsella tuohon. Niin. Kyl kumminkii. Oliks tää ovi aukikin? Oli vissi. Ihan miten haluaa. Mie vaan kun tässä on jotain. Välissä punnetta kiinni. No niin, tässäkin on joku nappi tulossa. Sehän on mittariston valo. Onpa hieno. Sitä just koetettiin tuossa vähän zoomalla, että minkälainen kuvio siinä on. Sinne päässä on joku
painettu. Onko tässä niinku, niin, mutta onko tässä niinku, miten niin valo, missä tässä se valo on? Ah, se on siellä. Tässä on kytkin vielä päällä. Onpa hieno. No näytä me katon sitä kuvioa, mikä siinä on. Näkyykö siinä mitään? Minun pitäisi saada tarkennettua. Ootahan, pieppä paikallaan. No, että kumminkaan pieppä paikallaan, me zoomaan, silleen se tarkentaa ehkä. Ei se mitään. Kun siinä on joku eläinloko, siinä on semmoinen, jolloin jonkunnäköinen viuhka ehkä. Voisiko olla joku hevonen tai joku? Hirmu huonosti välillä tarkenti. No, mikä ton käästä. Eihän minä tuonne. Se on tosi pikkuinen, kun mökkistä tuossa äsken vasta tajuttiin, että sinä on joku ihme eläin siinä on, mutta. No, pysyhän nyt siinä. Miksi tämä ei voi tarkentaa? Pitäisi olla vielä kolmas käsi, että nappasisin tuohon ruutuun, mutta kun ei oo. Ai niin, sinulla on siinä kuvaa siitä. Niinhän tuo on. Käännepäs niin kuin näin päin. Eipä se käänny sinulla. Ei, kun se sitten, sitten se kääntyy pieneksi. Onko tuo joku tuommoinen näätä kun tai semmoinen, jolla on pitkä häntä? Tai onko tuo hevonen? Aika erikoinen. Erikoinen on kyllä. Minusta se on vähän niin kuin siinä olisi pää ja sitten semmoinen viuhka päässä, niin kuin jolla sirkushevosilla on jo sitten. Niin, ja sitten häntä tuommoinen ja jalat juoksee. Ja, mutta takajalakoja enää. Mutta tämä on nuhvin tämä pöytän valo, että näitä on varmaan näitä samoja valoja aika monella nuhvissa. Joo, hienon näköinen. Mutta ei ole tuota tullut koskaan katsottu niin tarkka, että sinähän on tuommoinen logo. No tuohan on tosi hieno. Sekin on design tuote. Design. Tesinki. Se on tesin, tesinki, tesinki. Käsinkin pai, ei mikään Markku vaan Artsi. Tää auto ainakin on. Pitäisikö sun kirjoittaa johonkin Tesin pai Artsi? Ei mennä vähän liian lainatuksen tekstin. Niin mennä, ei sitä voi lainata. Eihän me nyt voida ruveta. Ei me tehdä tästä semmoista tesinkiä. Ei, eikä me voida ruveta kettä matkimaan. Tai se pitää kirjoittaa tesinki ihan niin, kovilla kirjoilla. Tesinki, tesinki, teillä. Tesinkipy. Tesinkipy Artsi. Eikö se niin kävisi? Aina sanotaan pah. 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 Aina tietää, miten sanottaa. No. Se sanoo kaikki asioihin vasta pah. Joo. Jees, mutta semmoista. Pitäisikö se lähteä sitten tuonne? Nähän valo puhuksi. Pii on taas täällä juoksee köyryssä. Just kävi syömässä. Just kävi syömässä. Keskiviikkona pitäisi vähän ajella tällä. Meillä on tarkoitus on lähteä kahtomaan kieloja. En tiedä, pitäisikö videoilla. Arsi joutuu ottamaan kaksi naista kyyttiä. Toinen on varmasti rauhallinen. Sen minä tiedän kyllä. Mutta toinen ei välttämättä. Katsotaan nyt, mitenkä, no mitenkä se on. Katsotaan nyt, mitenkä mennään. Jos käytäis piknikillä tuolla metässä. Vettä tietysti saattaa. Ja sitten pidetään piknikki hytissä. Niinhän me pidetään. Me joka tapauksessa piknikille ollaan lähdössä. Ja me mennään sataanko vaikka vanhoja akkoja. Tai ukkoja. Joo. Joo. Näinkö tunnelmiin päätetään? Näinkö tunnelmiin? No näihin.